Olvin Q2-raportti oli oikein positiivista luettava. Yhtiön liikevoitto ylitti ennusteet noin 5 prosentilla. Tämä positiivinen kehitys oli oikeastaan kahden syyn aiheuttama. Eli kotimaan yksikkö sekä Viron yksikkö oli Q2 vahvoja. Päivittäistä varakauppa on ollut vahvassa vedossa molemmissa yksiköissä. Sen lisäksi Q2 -sen aikana on ollut myönteinen säätilanne, mikä on tukenut sitten myyntiä. Tämän raportin ehkä ainut heikkous oli sitten valko jonka tulos laski noin 24 prosenttia vertailuajan kohdasta. Eli siellä nämä koronan, koronarajoitukset on sitten aiheuttanut muutoksia kulutuskäyttäytymisessä, mikä nyt näkyy sitten Q2-tuloksessa. Yhtiö myös kommentoi, että poliittinen epävarmuus saattaa, saattaa sitten myöskin näkyä heikkoutena Q3 tultaessa. Öö, meidän näkemys Olvista ei, ei, kauheasti muutu tämän raportin myötä, että yhtiöllä menee edelleenkin hyvin. Olvi voittaa markkinaosuuksia päämarkkinoillaan. Pitkällä aikavälillä haasteena on sitten laskeva alkoholin kysyntä, että Olvin pitää pystyä sitten kompensoimaan muilla tuotteilla tätä menetettyä myyntiä. Toinen haaste ehkä osakkeessa on, on Tämän hetkinen arvostus, joka on verrokkeja korkeammalla tasolla, että Olvin P on yli 20, kun verrokit on, on vain 17,5. Se aiheuttaa sit sijoittajalle vähän, vähän mietintää, että kuinka paljon sitä osakkeesta kannattaa maksaa. Et sit, kun, aina kun liian kalliilla ostaa, niin se toki syö sitten tulevaisuuden tuottoja, niin siinä kannattaa olla tarkkana.